Hauntaa tässä hei ja tervetuloa joulukalenterin pariin. Sehän on jo 14. Siis 2 viikkoa täyteen. Ja meikään on tehnyt 2 viikkoa putkeen videoita. Herranen aika. En ole itsekään uskonut kyllä alkuvaiheessa, mutta vielä on joulujäljellä. Avataan joulukalenteria. Sehän se pääasia tässä on. Kato. Ykösen löyty. Ei edes tarvi varmaan kuulkaa leikata videota, koska 14 löytyy täältä ja tää on taas niin pikkuinen. Ei saa, et anna enää yhtään jimiä tai vihreätä kuulla. Nyt anna suffeli. Anna suffeli. Anna suffeli. No okei, pätkis on ihan jees. Joka on suffeli? Ees ton kokoisessa. Mä haluun suffeli! Pätkissä on kivempi odottaa. No ei kyllä oo. Tai en mä tiiä. En mä kyllä tiiä. No ehkä. Pikkunen pätkissä se siellä ja kyllähän tämä taas maistuu menemään. Mutta sitten jälleen tämänkertaisen tarinan pariin, joka nimi on Juomashakki. Elettiin vuotta 2016 ja toinen päivä tarkalleen tammikuuta ihan vuoden alusta pyyhällettiin menemään, koulu oli ohi ja siellä tuli Suomen U20 jääkiekko puoliväli erä Kanadaa vastaan. Juuri ne kisat, missä oli se puliukkoketju pelaamassa Ahoa ja Lainetta ja Puljujärveä. Ja ai perhana, kun oli tiukka matsi Kanadaa vastaan. Oli tämä striimistäkin tuttu Vaettir meikäläisen luona katsomassa. Asuin silloin vielä kämppiksen luona, niin siinä katteltiin matsia ja siinä muutamat neuvoantavat tietenkin nautittiin, kun oli niin tiukka peli. Ai että, se oli muuten mahtava matsi ja Suomi sen voitti lopulta. Hirveitä draamaa ja kaikkea, se oli kyllä aivan mahtava matsi. Mutta Vaettirha oli tehnyt semmoisen tempauksen, että oli ottanut tämmöisen juomashakin messiin. Ja no kyllähän me sitten Suomen voiton kunniaksi sitä vähän alettiin pelaamaan sitten keittiön pöydällä. Jos mä oikein muistan, niin mulla saattaa jopa Instagramissa olla kuva jostain vuosien takaa siitä. Ehkä se näkyy jossain tässä, jos se on olemassa. Toivottavasti se on olemassa. Mutta niin ja siinä kävi, että eturivin sotilaat täytettiin. Se oli jotain saakelin pahaa, jotain vehnäkukkoa tai jotain tämmöistä. Ja takarivin paremmat henkilöt täytettiin sitten vähän vahvemmilla aineilla. Olisiko ollut salmaria, jallua, niin edelleen. Olisiko ollut jotain minttujuomaakin. Mahdollisesti. No, ensimmäinen perihän siinä sujuu mahtavasti ja siinä kyllä välillä kävi silleen, no okei, uhratapa nyt tämä nappula tästä, että pääsee vähän naatiskelemaan tässä välillä. Ja niinhän siinä kävi, että meikäläinen sitten ensimmäisen pelin voitti. Ja sitten oli, no kyllähän me perhana toinen peli vielä pelataan. Ja voitte kuvitella, kun siihen lyhyen hetkeen, kun on eka jo jääkiekon aikana naatiskellut vähän juominkia. Ja sitten siihen shakin lyhyen hetkeen vetelee niin nappuloita menemään. Niin se toinen peli ei ehkä lähtenytkään niin sujuvasti liikenteeseen ja jossain kohtaa peliä sitten kävi silleen, että Vaettirilla alkoi vähän ehkä heikottamaan ja hän lähti olohuoneeseen sohvan puolelle, kun keittiössä pelattiin. Ja no siinä kämppis tuli hetkeksi pelaamaan sitä shakkiä, mutta sekin sitten lähti menemään siitä ja mä olin silleen, no voi perhana, tää pelihän jäi tässä kesken ja juomaa olisi niin pirusti, mutta eihän näitä nyt voi alkaa vaan kiskomaan, niin mitä fiksu mies tekee? Alkaa pelaamaan shakkia itseään vastaan. No meikäläinen sitten siinä, voi harmi kun tää tuli syötyä, voi harmi kun tääkin tuli syötyä ja meikäläinen pelas shakkia itteen vastaan ja taisi vetä sitten ihan kaikki nappulat naamariin siinä jossain kohtaa. Ja voin muuten kertoa, seuraavana aamuna kun heräs, niin ei perhana. Muistan vaan kun sängyllä koomaili ja vaihtiin koomaili ja sohvalle jotain huuja. Oispa hesestä hesburgeri, oispa burgeri ja ei saakeli, kun silloin ei varmaan ollut näitä tilauspalveluita niin paljon kuin nykyään ja kaikkea. Ja ei oikein halunnut soitella mihinkään. En mä tiedä varmaan jotain ihan perusbleipää ja jotain vetelin vaan naamari. Mutta silloin olisi kyllä maistunut jotain spessumpaa herkkua. Mutta pääasia oli kuitenkin se, että meikäläinen on shakkimestari. Tämmöistä tarinointia tällä kertaa. Jos tykkäsitte, niin tykätkää. Jos seurasitte, niin seuratkaa. Ja katsellaan taas ensi kerralla. Oikein hyvää jatkoa ensi kertaan. Hei hei!